Viime videolla mä puhuin miellyttämisestä. Ja tällä videolla mä haluan mennä vielä syvemmälle sinne miellyttämisen maailmaan. Eli mä haluan mennä vähän niin kuin vieläkin pintaa syvemmälle ja kertoa asioista, mitkä liittyy olennaisesti miellyttämiseen. Nämä asiat on semmoisia, että nämä on joko mun omia henkilökohtaisia kokemuksia tai oivalluksia ylipäätänsä, mitä mä oon saanut miellyttämisestä. Ensimmäinen asia, mikä liittyy olennaisesti miellyttämiseen, on ehdollinen antaminen. Mitä tämä mun omassa elämässä näytti, oli se, että mä jatkuvasti autoin ja palvelin muita sen takia, jotta mä saisin samankaltaista kohtelua takaisin. Eli mä jotenkin, ensinnäkin mä koin, että se on vähän niin kuin velvollisuus auttaa niitä ihmisiä, joista mä aidosti välitän ja jotka on mulle tärkeitä. Mutta samanaikaisesti mulla oli salaa semmoinen toive, että jos mä kohtelen muita ihmisiä tietyllä tavalla, eli mä jatkuvasti autan ja teen asioita muiden puolesta, niin toivon mukaan mä saan samanlaista käytöstä myöskin takaisin. Kun antaminen on ehdollista, niin siellä on aina joku semmoinen sisäinen ajatus, että mä annan, jotta mä saisin jotain takaisin. Ja sun jotta saattaa olla eri kuin mun jotta. Esimerkiksi voi olla, että sun antaminen, eli se miellyttäminen, liittyy syyllisyyteen. Eli voi olla, että sä oot lapsuudessa ja nuoruudessa oppinut, että tavallaan että se oikea tapa on uhrautua ja miellyttää muita. Silloin, jos sä et uhraa itseäsi ja sä et jatkuvasti miellytä muita, niin sä koet syyllisyyden tunnetta. Eli se on vähän niin kuin, että sä koet velvollisuutena ja oikeana asiana jatkuvasti auttaa, palvella ja miellyttää muita. Silloin sä miellytät muita, jotta sä et kokisi sitä syyllisyyden tunnetta. Koska sä tiedät, että jos sä päätät priorisoida itsesi, niin sä koet syyllisyyttä. Ja se syyllisyyden tunne voi olla niin voimakas, että sä teet mitä tahansa muuta kuin että sä kokisit syyllisyyttä. Eli sen sijaan sä valitset priorisoida kaikki muut ihmiset, kaikkien muiden tarpeet, koska priorisoimalla muut sä vältät sen syyllisyyden tunteen, mitä sä et halua kokea. Toinen asia voi olla se, että sä miellytät muita, jotta sä saisit muilta arvostusta ja hyväksyntää. Eli silloin se ei taaskaan ole ehdotonta antamista, eli sä et tee sitä asiaa itse sen asian vuoksi, vaan sä teet sen asian, jotta muut hyväksyis sut, jotta sä saisit arvostusta ja kiintymystä muilta. Tai voi olla, että siellä on esimerkiksi tämmöinen pelosta käsin oleva ajatus, että jos mä en miellytä muita, niin silloin mut hylätään. Eli sä linkität sen niin kuin muiden miellyttämisen siihen, että sä pidät itsesi turvassa. Koska jos sä et miellytä muita, niin on riski, että sä tuut hylätyksi. Eli sä miellytät muita vain sen takia, jotta ne muut ihmiset pysyy tyytyväisinä, koska silloin kun he pysyy tyytyväisinä, niin sä koet, että sä oot turvassa. Voi olla, että sulla on ihan joku muu syy siellä taustalla ja sä oot ainut henkilö, joka tietää sen todellisen syyn, miksi sä miellytät. Jos sä oot miellyttänyt pitkään, niin sä varmasti tiedät, että sulla on tullut hetkiä, jolloin sä tunnet suurta katkeruutta ja myöskin pettymystä, että sä jatkuvasti teet asioita muiden eteen ja he ei anna sulle samalla mitalla takaisin. Eli siellä on sitä pettymystä, loukkaantumista ja ylipäätänsä semmoista kielteistä fiilistä, mikä nousee siitä miellyttämisestä. Silloin, kun sä annat aidosti, eli se on ehdotonta antamista, niin se tekee sulle hyvän olon. Eli se lopputulos ei ole katkeruus, se ei ole loukkaantuminen, se ei ole pettyminen, vaan silloin kun sä aidosti annat pelkän sen antamisen takia, niin se tuo sulle kevyen ja niin hyvän olon. Ja mä annan tästä esimerkin. Silloin kun mä olin nuori, niin meidän naapurit lähti ulkomaan matkalle ja sen matkan ajan mä kastelin heidän kukkia.
Ja sitten kun he tuli takaisin, niin mä sain palkkioksi 50 markkaa. Ja mä muistan, kun mä sain sen rahan, niin mä olisin, että mitä mä haluan tehdä tällä rahalla. Ja mulla tippui idea, että osta tällä rahalla kukkia sun äidille. Ja se idea, niin mä innostuin niin paljon siitä ideasta. Eli itse se idea toi mulle niin valtavan ilon, ja mä tartuin siihen ideaan. Koko sen tavallaan kauppamatkan mä tunsin sitä hyvää oloa, sitä antamisen iloa. Eli ennen kuin se itse antamistilanne oli tapahtunut, niin mä tunsin jo sitä iloa, koska mä olin tavallaan toteuttamassa sitä antamista. Ja sitten mä valitsin ne kukat. Mulla oli tosi hyvä fiilis siellä kaupassa. Ja mä lähdin kotiin ja sen paluumatkan ajan mulla oli tosi hyvä fiilis, koska mä tiesin, että kohta mä saan antaa nämä kukat äidille. Ja sit kun mä annoin ne kukat äidille, niin äiti ilahtui niin paljon. Ja se hänen niin kun, ilo, niin se vielä moninkertaisti mun sen antamisen ilon. Se idea itsessään innostutti mua. Ja koko sen prosessin ajan, eli matkalla kauppaan, kaupassa, kun mä tulin kotiin ja kun mä annoin ne kukat äidille, niin se oli sitä niin kuin yhtä juhlaa, eli sitä antamisen iloa. Ja se on ero ehdottoman ja ehdollisen antamisen välillä. Eli kun sä annat ilman ehtoja, niin se itse antaminen tuntuu niin valtavan hyvältä. Mä jopa sanoisin, että se tuntuu paremmalta sille antajalle, kuin se tuntuu vastaanottajalle. Eli molemmille se on ihana hetki, mutta se on etenkin sille antajalle ihana hetki. Siis se tuntuu niin hyvältä. Ja jokainen meistä on varmasti kokenut hetkiä, kun on antanut aidosta ilosta. Ja se on niin paljon keventänyt sitä omaa oloa ja tuonut niin hyvän olon itsellensä. Eli miellyttäminen ei olisi miellyttämistä, ellei siihen liittyisi ehdollisuus. Koska jos sä tekisit sen aidosti sydämestä käsin, niin silloin se ei ole enää miellyttämistä. Miellyttämiseen liittyy olennaisesti myöskin se, että sulla on vaikeuksia pyytää sitä, mitä sä aidosti haluat. Silloin kun sä oot miellyttäjä, niin sun on todella vaikea kommunikoida niitä sun omia tarpeita. Ja se johtuu siitä, että sä oot tottunut olemaan antajan roolissa. Eli sä oot tottunut olemaan aina se, joka jatkuvasti antaa, ja sä et ole tottunut olemaan vastaanottajan roolissa. Eli silloin ensinnäkin se vastaanottaminen tuntuu vieraalta, ja se ei välttämättä tunnu edes niin hyvältä, koska voi olla, että sä linkität sen vastaanottamisen heikkouteen. Eli käytännössä sä yleensä pidät itseäsi vahvana, sillä sä pärjäät niin paljon yksin. Joten se vastaanottaminen saattaa linkittyä sun mielessä heikkouteen. Eli sen takia ensinnäkin siis se vastaanottaminen on vaikeeta, mutta samanaikaisesti vielä vaikeampaa on sun omien tarpeiden kommunikointi. Eli koska sä et ole tottunut pyytämään muilta, niin se on vieras asia, se ei tunnu hyvältä. Ja sen takia sun on niin vaikea pyytää niitä asioita, mitä sä aidosti haluaisit. Ja monesti miellyttäjillä on suuri sisäinen toive ja kaipuu siihen, että muut ihmiset ympärillä ymmärtäisi, mitä sä tarvitset ja haluat. Eli sen sijaan, että sun tarvitsisi kommunikoida muille sitä, mitä sä haluat, niin sisälläsi sä toivot, että kumpa muut kykenisi lukemaan mun ajatukset ja täyttämään mun tarpeet. Ongelmana on se, että kukaan ei kykene lukemaan ajatuksia. Eli ainut keino, jotta me voidaan saada se, mitä me janotaan, mitä me oikeasti halutaan ja tarvitaan, on se, että me kommunikoidaan verbaalisesti muille se, mitä me halutaan. Miellyttäjä saattaa kokea, etenkin jos on pitkä ihmissuhde kyseessä. Eli voi olla, että kyse on perheenjäsenestä, puolisosta tai ystävästä. Niin silloin kun se on useamman vuoden kestoinen suhde, niin sulla saattaa olla sellainen olettamus, että ton toisen henkilön pitäisi jo tuntea mut, että me ollaan niin pitkään oltu yhdessä, niin luonnollisesti hänen pitäisi jo tähän mennessä tietää, että mitä mä haluan. Mutta aina se ei vaan yksinkertaisesti mene niin. Ja jotta me saadaan ne omat tarpeet täytetyiksi, niin meidän pitää kommunikoida avoimesti muille,
mitä me halutaan. Tästä me päästäänkin seuraavaan kohtaan. Eli sen takana, miksi sä et pyydä asioita, on monesti se, että sulla on suuri hylätyksi ja torjutuksi tulemisen pelko. Aina kun pyytää jotain, niin siellä on aina riski, että se toive tai se pyyntö ei tule täytetyksi. Eli voi olla, että se toinen henkilö ei yksinkertaisesti kykene, jaksa tai halua toteuttaa sun pyyntöä sinä kyseisenä hetkenä. Ja sen takia, koska se hylätyksi tulemisen pelko on niin suuri, niin se estää monesti sen, että sä pyydät edes mitään. Ennen vanhaa niin mä en juurikaan pyytänyt mitään, koska siis ensinnäkin se oli vierasta, eli mä en ollut tottunut pyytämään niitä asioita, mutta suurin syy oli se, että mä pelkäsin, että mitä jos mä en saa sitä, mitä mä pyydän. Eli mulla oli niin suuri hylätyksi tulemisen pelko ja torjutuksi tulemisen pelko, että se aiheutti sen, että mä en edes pyytänyt. Kun sä keräät riittävästi rohkeutta ja sä päätät pyytää haluamaasi, niin tulee kertoja, että sä saat sen, minkä sä haluat. Mutta tulee myöskin niitä kertoja, kun sä et saa sitä, mitä sä haluat. Ja mitä meidän mieli tekee, on se, että se vähän niin kuin zoomaa niihin kertoihin, kun sä et saanut sitä, mitä sä halusit. Eli sä annat enemmän huomiota niihin hetkiin, kun sä et saanut haluamaasi, kuin niihin hetkiin, kun sä sait haluamasi. Ja jos näitä hetkiä, kun sä et saa haluamaasi, on enemmän, niin silloin se johtaa siihen, että sä oot entistä vastahakoisempi pyytämään, koska se todennäköisyys saada asioita on pienempi. Eli se vaaka kallistuu siihen, että todennäköisesti mä en saa, joten miksi mä edes pyytäisin. Eli se hylätyksi tulemisen riski saattaa tuntua niin pahalta, että sä koet sen paremmaksi vaihtoehdoksi kuin sen, että sä pyytäisit sitä, mitä sä haluat. Miellyttämiseen liittyy myöskin jatkuva pettymysten kierre. Tämä johtuu siitä, että sä annat käytännössä aina enemmän kuin mitä sä saat. Eli koska sä käytät niin valtavasti sun omaa energiaa ja sun omaa aikaa antamiseen, eli vähän niin kuin, että sä käytät sun kaiken energian ja kaiken ajan antamiseen, niin silloin muut ei koskaan kykene antamaan samalla tavalla sulle takaisin. Ja silloin kun sä pitkään oot aina siinä antajan roolissa, eli jatkuvasti sä saat vähemmän takaisin kuin mitä sä annat, niin se alkaa syömään sua sisältä. Se ongelma ei ole siinä, että sä et sais riittävästi muilta. Se ongelma on siinä, että sä annat liikaa muille. Eli sä annat kohtuuttomasti sun omaa aikaa, sun omaa energiaa, ja silloin sä myöskin vaadit kohtuuttomasti muilta takaisin. Sen sijaan, että sä keskittyisit siihen, että miksi sä et saa riittävästi muilta takaisin, tai että sä keskittyisit siihen, että miten sä saat muilta enemmän takaisin, niin sun pitää keskittyä siihen, että sä et itse anna kohtuuttomasti muille. Eli sun pitää alkaa antamaan vähemmän, jotta se vaaka voi tulla tasapainoon. Tästä me päästään viimeiseen asiaan, joka on kyvyttömyys luoda tasapainoisia ihmissuhteita. Suhteiden tulisi olla vastavuoroisia ja tasapainoisia. Eli käytännössä molempien tulisi toimia antajina ja saajina. Mutta siinä vaiheessa, kun toinen on vahvasti miellyttäjä, eli toimii sieltä miellyttäjän roolin ja miellyttäjän identiteetin kautta, niin se vaaka kääntyy niin, että jatkuvasti toinen vain antaa ja toinen vain saa. Eli sen sijaan, että se vaaka olisi tasapainossa, eli molemmat antaa ja molemmat saa, eli se vaaka niin kuin heiluu puolelta toiselle. Ja saattaa toki tulla hetkiä, että on ajanjakso, että toinen antaa enemmän. Eli vaikka tämä henkilö, että hänellä on raskas elämänvaihe käynnissä, niin silloin on luonnollista, että se toinen antaa enemmän ja toinen toimii enemmän vastaanottajana. Mutta silloin se on myöskin vastavuoroista, että siinä vaiheessa, kun tällä henkilöllä on raskaampi vaihe, niin se toinen henkilö osaa toimia antajana
ja tämä henkilö osaa toimia vastaanottajana. Mutta silloin, kun kyse on miellyttäjästä, niin se menee siihen, että se miellyttäjä haluaa jatkuvasti miellyttää toista, jolloin miellyttäjä vain ja ainoastaan antaa, ja toinen henkilö vain ja ainoastaan vastaanottaa. Ja tämä ei ole terve dynamiikka. Eli ihmissuhde on terve silloin, kun ne roolit vaihtelee. Eli välillä toinen antaa, välillä toinen vastaanottaa, eli se on semmoista tasapainottelua antamisen ja saamisen välillä. Ja ainut keino saada tämä vaaka tasapainoon on se, että jos sä oot miellyttäjä, niin sä opit ottamaan vastaan. Eli sä opit kommunikoimaan niitä sun omia tarpeita. Ja se luonnollisesti vaatii sen, että alkuun sä tunnistat, että mitkä on niitä sun omia tarpeita. Ja silloin kun sä tiedät, että mitä sä haluat ja mitä sä tarvitset ihmissuhteelta, niin sä pystyt myöskin alkamaan kommunikoimaan sitä sun omaa totuutta muille. Eli sä pystyt alkaa sanoittamaan ääneen, että mitä sä tarvitset, mitä sä janoat ja mitä sä kaipaat siltä toiselta. Silloin kun sä alat pyytämään asioita ja sä alat myöskin ottamaan asioita vastaan, koska sä olet arvokas ja sä ansaitset asioita yhtä lailla kuin kaikki muutkin ansaitsee, niin siinä vaiheessa se vaaka kääntyy tasapainoon. Eli sä voit toimia sekä antajana että vastaanottajana. Eli sulla ei ole enää semmoista niin kuin yhden maskin roolia, jolloin sä vain antaisit ja miellyttäisit jatkuvasti muita, vaan silloin sä osaat myöskin astua siitä sun roolista pois ja toimia vastaanottajana, pyytää asioita ja ottaa asioita itsellesi vastaan. Ja mitä enemmän sä teet tätä, niin sitä paremmaksi sä tulet tässä. Eli tämä vaatii vain ja ainoastaan harjoittelua. Mä toivon, että sä sait uusia oivalluksia tämän videon aikana. Ja kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon. Nähdään ensi videolla.